tervetuloa uuden videon pariin. Tänään tehdään vähän lohkoperunoita ja lohta. Ja katsotaankin ensin raaka-aineet, jotka on tässä. Ja lopputulos, jonka pitäisi näyttää tältä. Mutta lähdetäänpäs kahtomaan, mitä tuohon äskeiseen väliin mahtui. Minulla on noin puoli litraa vettä mukissa ja heitetään sinne noin 10 grammaa suolaa, niin se on noin 20% suolaliuos silloin. Ja sitten otetaan nuo kalat essiin ja heitellään tuo kalapalat tuonne kuluhoon ja vesi perään. Ja se saapi oikeastaan tuo suolavedessä olla nuo kalat niin vähintään tunnin, mielellään vähintään 2 kun ne ohkaisia ja paksumpia paloja, niin minä annan olla jopa 4 tuntia suolassa, jotta varmasti kerkeisi imeytymään kunnolla. Että en tiedä tympeämpää kuin suolaton kala, mutta makusat jälleen kullakin. Otetaanpa sitten perunat, ja nyt on erittäin hyvän kokoisia perunoita, niin laitan nämä 8 ossaa ja minä en näitä kuori, koska minä haluan tärkkelystä pois, johtuen pitkälti siitä, että itse en sitä kestä. Niin laitetaan vetteen ja annetaan niidenkin se 1-2 tuntia olla siellä, niin irtoaa se tärkkelys. Ja sen jälkeen kun otan tuon kulhosta veen pois, niin huuhtelen vielä veen alla nuo perunat, niin lähtee mahdolliset mullat pois tuosta kuorestaan. Ja tehdään kohtuu reilua palasta, niin ei palaa sitten uunissa ihan karrelle. Tähänkin laitan vuokaspreitä vähän pintaan, niin ei tuo visu tarttuisi niin tiukkaan kiinni. Ja sitten nostetaan ne kalat sieltä suolaveestä ja laitetaan tuohon tasaisesti paistumaan. Ja tässä kohti on hyvä sitten maustaa ja laitetaan kalat vielä sille, että ne ei olisi hirveästi päällekkäin. Mutta ennen maustamista niin kuivataan vielä paperilla vettä pois, niin ei tule sitten ylimääräistä vesilientä. Vähän pintaan suolaa, muutama hyppysellinen ja sen jälkeen musta pippuria siihen vielä. Saadaan vähän makua lisää ja sitten öljyä. Itse tykkään käyttää melko runsaasti tätä öljyä, niin ei vaan palaa. Ja se mikä valluu tuosta poikkeen, niin otetaan tuon teelusikka ja nostelle ja hierotaan silleen, että sitä öljyä varmasti on joka paikassa, niin tulee semmoisen tasaisen makuinen sitten. Seuraavaksi otetaan sitten nämä perunat käsittelyyn ja sen verran on tehnyt tuossa valmiiksi, että veden kaadon tuolta ämpäristä pois ja laitetaan tuohon tallauspaperin päälle nuo perunat ja nekin kuivataan silleen, ei tarvii täysin kuivoa alla, mutta mitä parempi, niin sitä parempi niin sanotusti ja painellaan vaan tälle ihan höplästi ja nopeasti ja sitten takas ämpäriin nopeasti, että ei vaan kukkannia ja märkeä sieltä löytyy, mutta ei anneta sen häiritä hirveästi. Ja sitten kun tämä vaihe on suoritettu, niin siirrytään seuraavaan. Nytpä ne on heitelty tuohon pellille ja laitellaan sille, että ne ei kovin hirveästi kekomuodostelmaa muistuttaisi. Ja tässä mä käytän kanssa tätä vuokaspreitä. Mä oon helppo levittää ja tämä menee huomattavasti vähemmän kuin nestemäistä. Ja nyt sitten niin laitetaan vähän perunamaustetta siihen pintaan, niin saadaan vähän makujakkia. Sitähän ei kannata missään nimessä tähän käden ulottuvilla ottaa. Se on paljon mukavampi ruveta tälleen ehtimään silloin, kun sitä tarvii. Ja huomataan vielä, että sekki on kiinni ja koetat repiä tässä videoissa sitä auki, ettei näytäisi ihan urpolta. Mutta vihoviimeisen auki ja sitten itse laitan melko reilusti tätä, ei lisätä ennen tämän jälkeen. Ja sittenhän se ei vaadi mitään muuta kuin uunia. Ja uunin olen laittanut lämpimään noin 200 astetta. Ruvetaanpa sitten tekemään niitä dippendaaleneita näille meidän ruuille. Jaetaan kermaviili 2 kippoon, puolet ja puolet. Sen jälkeen pilkotaan sipuli. Totta kai ensin kuoritaan ja katsotaan, selvitäänkö tästä. Kyllähän sitä selvitään ja ei mitään muuta kuin veitsi liikkeelle. Ja sitten kun ne on saatu jossain vaiheessa toivon mukaan kuorittua, niin pilkotaan sitten mahdollisimman pieneksi. Tässä voi käyttää muitakin eri makuja
Ei tarvii tehdä just näillä mailla, mutta ja se tuun tykkäämään näistä, niin tehdään näillä. Ja tässä ehkä välttämättä ei tarvisi näinkään montoa eli 20, mutta ei siinä. Heitetään ne tuohon toisen kermaviilin sekkaan noin ja sitten vähän paprikamaustetta sinne noin ja vähän kajuunia siihen, niin saadaan vähän poltetta siihen. Mahdollisesti polttaa myös vähän aamullakin. Maistetaan ja vähän tarvitsisi paprikaa lisätään ja maistetaan uudelleen, nyt se on hyvää. Sitten tehdään tillikastikeen vähän sinappia, hunajata ja sitten tietysti tilliä ja sitruunamehua. Ja sitten taas hämmennetään ja huimennettaan ja sitten kun ne on sekaisin, niin voidaan vähän vaikka maistakin. Toki tässä näkin jo silmällä, että tarvii lisää tilliä ja sitten maistetaan. Ja sitten oli uunissa ennen tätä hetkeä parillisessa astissa noin 20 minuuttia molemmat yhtä aikaa. Ja kala plus tillikastike on hyvää. Ja maistetaanpa sitten näitä lohkopottuja tuossa paprikkakajun mausteessa ja sekin kyllä maistuu. Ja kyytipojaksihan parasta tässä on maito. Mutta ei siinä. Kokeile perässä ja parantele, niin nähdään mitä tulee. Kiitos kun katsot videon. Se on moro.